Mitä tehdä naudan sisäfilepihvien paistosta jääneistä fileen päätypaloista? Tämän herkun kun teet niistä kerran, teet sen aina, taatusti. Se voittaa jopa itse sisäfilepihvit. Siivuta poikkisyin fileen päästä jääneet lihanpalat, jotka eivät kokonsa puolesta riittäneet pihveihin. Paista ne molemmin puolin. Leikkaa pippurituorejuusto, kuten esimerkiksi Jukkolan pippurijussi ohuehkoiksi siivuiksi. Tee sama säilykepäärynän puolikkaille. Voitele sopivan kokoinen vuoka öljyllä ja lado lihat, juustosiivut ja päärynäsiivut vuorotellen vuokaan. Kuoruta vuuan sisältö valkosipulituorejuustolla ja lisää mustapippurirauhetta juuston pinnalle. Kaada 2,5 desilitraa mustapekka pippurikermaa vuokaan. Laita vuoka noin 80 minuutiksi 225 asteeseen uuniin. Anna herkun hautoa vielä virrankatkaisun jälkeen uunissa tovi. Maistettuasi pohdit, käyttäisitkö koko fileen tällaiseen herrojen herkkuun, ja jos olet todellinen herkkuperse, teet juuri niin. Herrojen herkku tarjoillaan riisin kera. Pientä lisäeksotiikkaa halutessasi voit tarjolla sen myös punaisen riisin kera.